Mä odotan suurella innolla tätä esitystä upeassa Madetyösalissa ja myöskin itselleni hyvin sinänsä rakkaan orkesteri eli Oulun Sinfonian toimesta. Oulun Sinfoniahan on ollut, mä uskoisin, että ensimmäinen sinfoniaorkesteri, jota mä oon livenä kuullut eläissäni. Tämä mun viulukonserttoni syntyi Eriikka Maalismaan aloitteesta, mutta itse asiassa mä olin jo paljon aikaisemmin, muistaakseni melkein 10 vuotta tai ehkä 6-7 vuotta aiemmin ainakin, niin luonnostellut viulukonserttoa. Ja silloin mulla oli inspiraationa ihan tismalleen sama kuin mikä tässäkin sitten loppujen lopuksi on, eli Howard Phillips Lovecraftin tarina The Music of Air Zen, joka kertoo tämmöisestä niin kuin viol-nimisen instrumentin soittajasta, joka päätyy tämmöiseen, hänet majoitetaan tämmöiseen taloon, jossa sitten hän tutustuu tämmöiseen outoon viulistiherraan. Ja kysymyksessä on siis tämmöinen eräänlainen kauhunovelli ehkä. Mä tulin käyttäneeksi tässä niin sanottua skordatuura-viritystä. Eli toi viulun matalin kieli on viritetty G-sijasta koko sävelaskeleen matalammaksi, eli F:ään, joka antaa tälle viululle hieman semmoisen tummemman karakterin ylipäätään kuin miltä tota viulu yleensä kuulostaa. Ymmärtääkseni tämä konserton soolostemma on hyvin haastava, mutta Eriikan taitavissa käsissä tätä teoksen vaikeusastetta tuskin huomaa.